No niin, uusi rundi. Nyt voi alkaa kuva. Mistä mä saan aseen? No niin, mäkki. Smoke grenade! Jane, nyt sä et oikeesti ammu mua. Sä tulee traitori, sä ammut siihen traitoriin, et muuhun. I'm here. Preparoidaan matsia. Yeah, I'm innocent. Innocent. Seppo te spade. Head to the roof if you're innocent. Se kyllä epäilty. Okay. Coming. Coming. Okay, I'm coming. Hold up. Jos sä oot traitori, ei kannata mennä, by the way. No en mä oo traitori. I'm here. Okay, I'm coming. Bob Saget! Okay. Jane, miksi sä oot menettänyt elkkuu? Mä tipuin. Tipuin äsken. Onks täällä on kaks kuollut jo? Ampuko Jane ja joku traitori? No, vähän kauhea. But if any who's not here is a traitor, bro. Right. Okay. We are all innocent, I think. I think that Vinis Exus. Yeah, I think we say AFK. Missä kaikki on? Jane, miksi mä Jane sanoi, että se ehkä sanoi enkuksi tsekkausti puu, kun mä en osaa ääntää niin hirveen. He might just have bought knife. Okay, guys, there's... Okay, who? Oh, okay. You killed him! Shut up! Motherfucker! Shut up! Dieto oli traitori. Who's a traitor? Dieto oli traitori. Pitu läski, että ois ampunut mun mielestä tappanut teet kaikki! He was a traitor. Mä oisin tappanut teet kaikki! Someone just peeked over here. Okay. Oh shit. I will kill him. Okay, let's go. Oho! Got him. Kuvaaks mä tästä? Mutta on kyllä vitu hyvä pelata silleen, sille ihan sairaan hauska silleen. Niin, kyllä mä aion aina itse tästä videoon, mutta heti kun sä tarpeeksi hyvän porukan niinku silleen. Joo. Mut ehkä enemmän porukkaa ois silleen ihan jees. Niin. Eiks kukaan kuvaa nyt? Mä kuvaan. Siis mä kuvaan koko ajan, siis mulla on aina kuvauks nykyään päällä, mutta mä en tiedä, teekö mä tästä mitään lukuja. Saa nähä. Vittu, mä ollaan Deagle. Mikä toi kello? Jane, toi oli parasta. Toi oli parasta innocenttia, jota ikinä. Deata rupee puhua vaan mut sitä päähän. Sit se on, shut up! Sit se olikin traitori. Niin just. Tiiäksä se neljä kuva, missä on silleen niinku, win! Win! Tää olit ihan gay, kun te ammuitte mut. Oikeesti. Oikein vois laittaa tosta jotain, vittu, shut the fuck up! Okay, I'm innocent. Face the other way. Et vittu ammu mua. Jaane, missä sä oot? Mä oon täällä samassa paikassa kuin äsken. Okei, miten mä DNA-skannaan ketään? Otat sen DNA-skannerin, meet siihen viereen. Mut eiks pitää olla joku? Mä oon innocent. Mä oon kans innocent. I'm innocent. You can keep your gun, you don't have to cram, just holster him. Miten täs holster? Siis otat ton huolta. Okei, Seppo. Muuten, jos joku tappaa jonkun, niin älkää taas sitten spoilata, että toi tappaa, mut se on ihan tyhjää. Joo, okei. Paras okay, miten, pitäis, voiks mä nyt sen johon? Jaa, tässä otat tälle holsteri. Kato, meet tohon kutoseen. Joo, mä huomasin. Ai! Pitäis mä DNA-skannaan ihan näytöstä? Whoa, what was that, guys? Get out of the stairway, I'll chuckle. Someone killed me. Someone shot me. Overdo God. Janet, get out there. I'm gonna chuck a grenade down the stairs. I'm coming. Don't shoot me. Okay, back off. Mr. Mixi and Seppo. Seppo is a traitor. Oh no. He's shooting me. Jane, laita toi health station tähän. Joo, venä. Nopein, niin kun tappaa meidät. Nyt mä laitan tähän health station. Mä laitan tonne naatit. Here's a health station. Hahaha, se on vähän lees. Mä aina miettii. Seppo is a traitor, he shot me. Seppo is a traitor. Okay, Gerard. Don't face him here.
Miss Miski, are you a traitor? Hey, ootteks te sanonut silleen? Seppo shot me. Seppo shot up. Oh yeah, okay, I want you. See the logo. Good. Guys down there, because they look like they could be traitors. Yeah. Coming up. Jurgen, face out away. Face out away. Turn it around. Okay. Tää on häröä, kun tässä kuulee tässä Teamspeakers, kun kuulee kaikki kahteen kertaan. You're fine. Seppo is back. Kill Seppo. Shoot Seppo. Don't kill me. Ei! Sä olit! Miks sä Jonne taas ammuit mut? Sä kuohon, sä olit traitori. Miks sä ammuit mut? Miks sä tiesit, että mä oon traitori? No kun sä ammuit mua. Mä en ampu sua, Seppo tuli ampu sua. Ah, no mä ammuin Seppo, et sä et kuollu. Win! Tämä pulla. No, logo on niin pulla. Pulla. Pulla.